Suojaa ympäristön pinnat ja kasvit. Silikaattimaalia käyttäessäsi varo tahraamasta ikkunoita, koska se voi vahingoittaa lasia. Suojaa myös itsesi. Harjaa ulkoseinät puhtaiksi, uutta tai aiemmin käsittelemätöntä rappausta ei tarvitse esikäsitellä. Aiemmin rapattu seinä pestään. Raaputa pois irrallinen väri ja korjaa mahdolliset vauriot. Pohjamaalaa kertaalleen. Muista, että silikaattimaalilla maalattaessa on käytettävä myös silikaattipohjustetta eikä tavallista pohjamaalia. Maalaa ulkoseinät 2 kertaan.